tilaisuus ja 2-0 kotijoukkojen voitto edellisen kerran Hifkiä vastaan elokuussa. Näin tapahtunut vieressä tässä Jani Virtanen. Jaran puolesta otetaan nyt kommentin, miten näet itse pelin kulutaan. Pupsi puolusti loistavasti omassa boksissa, ettei ei me kyllä oikein saatu se alieli läpi ja oli oikeastaan ainoa semmoinen maalipaikka. Pallo lensi pohjas sieltä. Pupsi hyökkäs vaarallisesti, että Juha oli loistava tänään. Voiton avain oikeastaan tuossa vieressä. Sellainen peli. Niin miten näet nyt tämän Jaron pelaamisen? Oli, ei ehkä semmoista parasta Jaroa kuitenkaan mitään tällä tukuttu näkee. No joo, ei. Oli vähän vaikeuksia päästä niin viimeisellä kolmanneksella ja sitten kun päästiin, niin tuli ehkä vähän hätäisiä huonoja ratkaisuja muut ja itseltä. Oli siellä vähän ongelmia tänään. Niin teillä on nyt viimeisen 11 peliä, taitaa olla 5 tehtyä maali, että sekö se nyt on tämä suuri ongelma? Joo, siis maalinteko-ongelma on meillä tosi iso. Et viimeisimmissä peleissä ollaan niinku saatu luotu jonkinnäköisiä maalipaikkoja, mutta tänään ei sitten tullut hirveästi niitä. Kiitos, oletkaan sitten tätä Mäenottoa Matsli, Juha Hakkola, miten kommentoit ensin peliä kokonaisuutta? Ihan hyvä peli meiltä. Me tiedettiin, millä taktiikalla me lähdetään ja mun mielestä me aika hyvin sitä noudatettiin. Me puolustettiin hyvin varsinkin boksissa. Toni, Papa, Dani ja Kuli oli aika vahvoja ja Epi ja Patu auttoi puolustettiin. Me oltiin tosi vahvoja boksissa ja sitten meidän vastahyökkäykset oli mun mielestä aika hyviä. Niissä me lopulta ratkaistiin mun mielestä. Niin miten sitten omaa pelaamista, miten kannatusoit omaa pelaamista? Varmaan olet tänään tyytyväinen omaa peliin. Joo, totta kai. Tyytyväinen, että aina kun saa maalia, pystyy auttamaan joukkoja mahdollisimman paljon. Niin siitä tulee hyvä fiilis. Ja sai paljon palloa ja oli paljon mukana pelissä, niin en mä tiedä. Nautitte vaan pelata. Tästä on sinun 7. peli tällä seasonilla. Mitenkä 90 minuutin kunto vai eikö vielä? Oletko täydessä kunnossa? No, en mä tiedä täydessä kunnosta, mutta tänään toi 80 riitti ja sitten Ubi vielä pani viimeisen iilisiä päälle. Se riitti tänään. Miten noista rankkeista voisi kysyä? Ei, tai ei ollut kuin se rankki, että sä oikein, että miten voisit kommentoida tätä? Eikö se ole Messikin makaa monta? No niin, sitten vielä Janille otetaan kysymys tässä, niin sarjataulukko katsoa, mutta Jaro valitettavasti on sarjataulukko viimeisenä tähän. Miten teillä on 3 peliä jäljellä? Inter, Lahti, SJK, miten teillä riittää kantti näihin peliin? Siis se on pakko riittää, että ei meillä ole kuin voitettava tässä. Se on vaan pakko voittaa loput, eli se on ihan aika helppo lähteä. Kiitos. Onko lehdistöllä pelaajilta mitään kysyttävää? Ellei. Olisitko Juho laittanut sen rankin sisään? Voi olla. En tiedä. Okei, kiitos. Well, this would be time for to analyze this game because we have next game in 10 days or 2 weeks. It would be time to analyze, but the first impression was that I think Coops wanted to win more today than we. And I mean that aggressivity in defense, aggressivity in attack, not the offensive phase. We did not come to win on the level mentally probably because some players were not. Like this game you can only win with your heart also, must be hard with it, and it's like when you're under pressure, when you're lying, fighting for survival, just skill is just not enough. It's got to be you have to be ready to die for the team and do everything, but today few players were not there. And it has to be Leon Perez who's dying for everything. Perhaps not so hard press against Kukslav at last match.
Yeah, the last game here home, and it's grass, and again jump from the grass to artificial. And I'm sorry to say, but you know that it's the worst pitch in the whole Finland. Am I right? No, one way is worse. Yeah, I understand that it's changing. Of course, very difficult to change little bounce, little there. Home team has an advantage. And used to play the player, yes, still. But as I said, Cooks wanted to win more today. But how are you going to get up? You are at the bottom of the league at the moment. How are you getting up? You have to play against Lahti, Inter, Seinäjoki, rather good teams. Well, but I mean, if I would know how to get up, I would answer, but there's only one way. It's three games, prepare and give everything, and see if you're good enough or not. If you're not good enough, so you go down. But if you're good enough, you stay. So there's no minute to how we're going to survive. Yeah, we just go game from the game and try to collect the points. There are some missing players, Opio, Carson, Emmett. Yeah. And now it's Reginaldo is away. Next match, how is there coming any players? No, I think Lush also away. He's fourth guard today. So Reginaldo and Lush away, but Yanisara is back, so then we place Reginaldo full back, and we have players who can play in midfield. So we have enough players. But as I said, it's a long period for the next game, so everything goes through the trainings, and the best for the day will play in the game. But Reginaldo, he got one yellow card. People think he should get away from the field at that moment. I never think about things like this because there's a referee who made a decision. If I start to talk about the referee's decision, so it's going to last forever. So he made a decision, that's it. I respect it. The last game, first, second, against Kups at home. First attack. Kups started, and then he took ball away and made pass through one against one. And there was absolutely no way of sight. And he lifted, but I never say it. So that's a decision, referee decision, not mine. I'm coach, I'm there. He does his job, I do mine. That's it, simple. Tack ska du ha, Aleksei. Sitten mennään Marko Rajamäen kommentteihin päivän pelistä. No toi varmaan kaikki avain, mitä Jere sanoi, että me oltiin mentaalipuolet selkeästi valmiimpia laittaa niin kroppaan likoon ja voittaaksemme tämän pelin. Se on henkisen puolella myös, mutta me voitettiin se matsi. Toinen asia valmennuksellisesti, tämä oli helppo peli lähteä liikkeelle, kun Saati, mä sanoin jo ennen peliä, että nyt meillä on kaksi laituria, jotka lähtee haastamaan koko ajan yksi-ykkösissä, jolloin meidän hyökkääminen muuttuu niin kuin selkeämmäksi. Meillä on niin kuin koko ajan uhkaa eteenpäin. Ja se oli ensimmäinen kerta, miettisellä Sampakin, meidän huoltakin sanoi, että ensimmäinen kerta, kun meillä on kaksi sellaista laiturikentällä, millä lähdetään liikkeelle. Ja mun mielestä ne ratkaisi sen niin kuin pelillisellä puolella ja taktisella puolella. Se oli helpompi meidän lähteä tähän peliin liikkeelle. Ja totta kai Tristan otti krampin reitin siihen. Suht nopeasti joutui tulemaan vaihtoon, mutta me oltiin jo 1-0 joulussa siinä kohtaa. Niin lähtöasetelman valmennuksesta mun mielestä oli erittäin helppoa. Kaksi asiaa, mitä kuvaa koko kautta. Toinen se, että me saadaan maaliin niin paikoista huolimatta. Se oli mun mielestä niin tirtopallo, että Toni pääsee siitä erikoistilanteessa koittamaan. Meillä on pari muutakin hyvää paikkaa. Ja sitten Vihokin sanoi, mitä säkin sanoit, että meillä on pallo pilkulla, eikä me saada sitä sisään. Siinä mielessä niin kuin, olisi voinut. Mun mielestä ne lukemat olisi voinut olla jopa isommatkin, jos olisi onnistuttu mallipaikoissa. Mutta viimeisenä oikeastaan niin on tosi kiva, että sen pelin ratkaisevan maalin, niin että se oli naulattu, kun Jaro oli jo vajalla, niin se 2-0, niin se oli kyllä ihan nautinnollista oli katsoa tuossa penkillä. Mä tykkään kyllä siitä, että Saku ja Upi, niin ne pääsivät niin ratkaisemaan niin kuin naula-arkkuun tähän matsiin ja varmistamaan 100% ainakin meidän sarjapaikan. Ja päästään nautiskelemaan noista kahdesta viimeisestä pelistä.
Niin, siellä on Ropsi ja Hoikko vastasi, että siinä voidaan hämmentää yläkerran sijoituksia aika hyvin ja totta kai niitä lähdetään hämmentämään vai miten Savossa sovi tätä hämmennettää, miten Turussa. Hämmennetään. No niin, näihin hämmennyksiin lopetetaan. Toivottavasti onnea Jarolle ja Maalle.